Hei, tässä on Starin ammattiopisto ja meillä on tässä tänään... Patrick Mikrofonikaupasta. Patrick Mikrofonikaupasta ja kertokaa, mitä teette messukeskuksessa? No me tultiin tänne ja meillä on tämmöinen kauppa kuin mikrofonikauppa.fi. Ja voisi ihan lyhyesti kertoa, että me ollaan varsinaisesti tuotantoyhtiö. Ja jossain vaiheessa äijät kyllästyi siihen niin, että kun meihin oltiin yhteydessä, että mistä saisi semmoista ja semmoista, niin nyt me sitten perustettiin mikrofonikauppa tuossa noin 10 vuotta sitten, jotain sitä luokkaa. Ja täällä nyt kertomassa näistä tuotteista, esittelemästä, mitä me tehdään. Ja... Joo, mitä sä vaattelit ensimmäinen näyttää? No mehän voitaisiin käydä läpi tuossa, meillä on tuommoinen podcast-asema, niin voidaan vähän katsella sitä. Joo. Ja sitten on ihan tuommoista perusmikkiä, mitä voitaisiin käydä läpi. Et siinä on vähän jaettu silleen, että tavarantoimittajittain, mutta sitten kans vähän kategorioittain, että siellä on niinku mobiilituottamiseen ja sitten vähän niinku kiinteämpää tuottamiseen. Joo. Ihan ensimmäiseksi se jumaliste on muuten oikeasti. Mä näin tämän ekan kerran, mä en ajatellut. Sanoit podcasti, mikä? Tämä on Röden, niin kuin Rödecaster Pro. Joo. Tämä on ykkönen. Tästä on tullut kakkosversio kanssa, mutta meillä on tämä ykkönen on... Tämä on vähän edukkaampi, niin meillä on tätä hyllyssä yksi kappale vielä, ja tämä on meidän vuokravekotin, niin tämä on nyt täällä messuilla kanssa sitten. Paljon toi on hinnalta? 530 on toi ykkönen, ja sitten se kakkonen, se uusi versio, niin se on 830. Okei, loppujen lopuksi ei huono, jos olisi tuommoinen messi. Niin kuin sanoinkin, niin mä näin tuon ekan kerran, mä en ajatellut, että tuommoinen, tai siis tämä ylipäätään idea, että me heitetään tähän näin tämä kiinni, on myös tosi kiva idea. No kiva, kiitos. Sinne mobiilituottamiseen niin voi käyttää tämmöisiä niin kuin adapterityyppisiä ratkaisuja. Tässä on esimerkiksi Röden taas kompakti, tämmöinen niin kuin audiointerfeissi, mihin saa 2 mikrofonia sisälle ja kuuntelun. Ja. Eli silloin, jos sä teet esimerkiksi just puhelimella, niin sä saat siihen niin ne 2 esimerkiksi Sennheiserin tämmöistä lavimikkiä kiinni. Ja sitten kuitenkin sillä haastattelijalla voi olla kuulokkeet vielä, että kuulee, että okei, tasot on hyvin, koska sehän niin kuin tässä... Varsinkin just siinä, kun tehdään puhelimella, ja puhelimella pystyy tekemään niin paljon nykyään, niin siinähän tulee vähän just haasteet näiden kanssa, että sulla on 1 liitin iPhoneissa, niin siihen pitäisi saada ihan niin kuin kaikki kiinni. Tämä on ehkä se, mitä niin kuin eniten menee ja mitä mä niin kuin suosittelen aina, niin on tämä Wireless Go-sarja. Niin tässä on tupla vastaanotin, mikä tarkoittaa siis sitä, että siihen saa 2 mikrofonia kiinni. Ykköspaketista tulee 1 lähetin, eli silloin niin kuin, tavallaan sulla on se tässä haastattelussa olisi vähän hankalaa, että sulla olisi lavimikki ja sitten sä antaisit mulle ton käsimikin, niin silloin se toimisi. Mutta muuten tästä on olemassa versio kanssa, missä on 2 lähetintä ja 1 vastaanotin yhdessä paketissa. Se on se, ja näitähän näkee, niin kun tämä on aika helposti tunnistettava tämä tämmöinen musta laatikko, ja tätä voi käyttää itsessään mikrofonina, laittaa sen suoraan tähän näin kiinni, tai siihen voi laittaa ulkoisen mikrofoni. Niin tämä on sitten niin enemmän tämmöiseen ammattikäyttöön jo, mutta näitä on mennyt esimerkiksi niin hääkuvaajille ja semmoisille. Eli tässä on Sennheiserilta sitten semmoinen niin oikeasti todella hyvä, todella pieni vastaanotin. Nämä menee esimerkiksi teidän kamerassa suoraan tuohon XL-liittimeen kiinni. Vastaanotin on tässä. Ja sitten näihin saa näitä lähettimiä, mitkä on sitten samanlaisia periaatteessa kuin mitä ammattikäytössä on muutenkin. Siinä on taskulähetin ja sitten kapulamikki. Nämä toimii vapailla taajuuksilla, ettei tarvitse maksaa mitään lisenssejä eikä mitään muutakaan. Tämä on niinku plug and play sinne, silleen suoraan. Nämä on kyllä niinku mahtavia, mutta näissä on tietenkin hintaeroja. Hinnat alkaa 120 boja, sitten mennään tuonne 220 röde ja sitten mennään tuonne niinku 500-600. Hinnat alkaen niin kuin sitten ammattivehkeissä. Et jokaiselle jotakin. Ja me kyllä autetaan näissä. Kiitos tosi paljon sulle esittelystä. Mulla alkoi heräs ihan oma kiinnostus noihin nyt. Hyvää päivän jatkoa kaikille. Kiitos sulle vielä kerran tästä näin. Kiitos paljon.